Aallon Miika ja tervetuloa mukaan sunnuntai-illan Jumalanpalvelusohjelmaan. Tänään me menemme Länsi-Porin kirkkoon. Minna Marjaniemi, toimit pastorina täällä Länsi-Porin seurakunnassa, niin mitä kaikkea sisältyy pastorin työviikkoon? No hyvin monennäköistä sisältyy ja oikeastaan ajattelen niin, että mä oon tämmöinen lähetystyön tekijä, että ilosanomaa Jeesuksesta viedään eteenpäin. Se on se ydin, että semmoista kokoaikaista valmistautumista palvelemaan Jumalaa. Ja jos yhdellä sanalla kuvaisi tätä mun työn tekemistä, niin se on kohtaaminen. Se on kohtaamista ylöspäin ja kohtaamista sivuille päin. Että oikeastaan ajattelen niin, että se oma uskonelämän hoitaminen tässä papin työssä on tosi tärkeää. Oma se seurakuntayhteys ja rukous ja sillä voimalla sitten kohdataan seurakuntalaisia ja myös heidän kanssaan ja heidän puolestaan rukoillaan ja ollaan mukana erilaisissa monennäköisissä toiminnoissa sitten seurakunnassa. Seurakunnassa on hirveän monta työalaa, mutta haluaisin nostaa sieltä esille lähetystyön lisäksi erityisesti lapsi- ja nuorisotyön. Siitä on todella iloinen täällä Länsi-Porin seurakunnassa ja rippikoululaisista isoskoulutuksen aloitti 50 nuorta tänä syksynä. Se on tosi suuri ilon aihe. Ja sitten musiikkityö on tietysti myös tosi tärkeä. Meillä on 3 kuoroa ja on lasten ja nuorten ja aikuisten kuoro. Sitten tietysti täytyy vielä yksi asia. Meillä on paljon maahanmuuttajia, turvapaikanhakijoita asuu tässä lähellä. Että heidän kanssaan ja heidän puolestaan rukoillaan seurakunnassa. Eli paljon erilaista toimintaa löytyy. Kyllä. Nettisivuiltahan voi löytää meidän toiminnasta ja Porissahan on seurakuntayhtymä, 6 seurakuntaa, joilla on yhteinen nettisivusto, mutta myöskin Länsi-Porin seurakunnalla on sitten ihan oma, että sinne kannattaa, rohkaisen kyllä menemään sinne katsomaan, että mitä toimintaa ja hei, kaikki saa tulla mukaan. Nonni. Joo. Kiitoksia Minna. Kiitos.
Johannes Kastaja oli totuuden asialla. Hän avasi tietä Jeesukselle. Jeesus tahtoo tulla kotiisi. Ja hän haluaa tulla vieläkin lähemmäksi sinun sydämeesi, jos otat hänet vastaan. Jeesus syntyi maailmaan kuollakseen ristillä, Golgatalla, meidän jokaisen puolesta, meidän syntiemme tähden. Siksi Jeesus tietää kaikki meidän vaivamme. Meidän vaivoistamme pahin on synti. Se on sitä, kun käännämme Jumalalle selkämme ja olemme niin kovin omavoimaisia. Silloin teemme paljon sellaista, mikä ei ole Jumalan mielen mukaista. Elävä kristitty lähtee siitä tunnustuksesta, että on monenlaisten asioidensa vanki. Johannes Kastaja saarnaa katumusta. Hän saarnaa parannusta. Sitä, että käännytään Jumalan puoleen ja lähimmäisen puoleen. Jeesuksen tähden me saamme nyt turvallisin mielin olla taivaallisen Isämme edessä ja tunnustaa kaikki epäonnistumisemme, kaikki ikävät ajatuksemme ja sanamme ja tekomme synnin tunnustuksessa. Taivaallinen Isä, sain kasteen sinun lapseksesi. Sinä siirsit minut pimeydestä valoon, kadotuksen alta, taivaan perilliseksi. En ole kuitenkaan elänyt, niin kuin lapsellesi kuuluu, enkä totellut tahtoasi. Jumala, armahda minua, poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Pese minut puhtaaksi ja anna kaikki syntini anteeksi. Jumalan sana vakuuttaa meille. Tämä sana on varma ja vastaanottamisen arvoinen. Jeesus tuli maailmaan pelastaakseen syntisiä. Tähän luottaen ja tähän uskoen saat uskoa syntisi anteeksi annetuiksi. Kaikki syntisi anteeksi annetuiksi. Kiittäkäämme ja rukoilkaamme. Jumala, Isämme, me kiitämme sinua siitä, että Jeesus Kristus on avannut tien sinun luoksesi. Vahvista uskoamme, lisää toivoamme ja uudista rakkauttamme. Aamen. Psalmista 85. Minä kuuntelen, mitä Herra Jumala puhuu. Hän lupaa rauhan kansalleen, omilleen. Älkööt he enää eksykö mielettömyyteen. Hän antaa apunsa niille, jotka häntä palvelevat, ja niin meidän maamme saa takaisin kunniansa. Laupeus ja uskollisuus kohtaavat, oikeus ja rauha suutelevat toisiaan. Uskollisuus versoo maasta ja oikeus katsoo alas taivaasta. Herra antaa kaiken hyvän, maa antaa satonsa. Herran edellä kulkee oikeus. Se valmistaa Herralle tien.
Kaikkivaltias Jumala, sinä kutsuit Johannes Kastajan valmistamaan tietä pojallesi. Anna voimaa parannukseen ja luottamus evankeliumin lupauksiin, jotta voisimme todistaa totuudesta. Kuule meitä, poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Kuulemme Jumalan sanaa. Ensimmäinen lukukappale on Malakian kirjasta luvusta 3, jakeet 23-24. Vastausmusiikin jälkeen toisena lukukappaleena on toisesta Pietarin kirjasta luvusta 1, jakeet 19-21. Kuulkaa, ennen kuin tulee Herran päivä, suuri ja pelottava, minä lähetän teille profeetta Elian. Hän kääntää isien sydämet lasten puoleen ja lasten sydämet isien puoleen. Silloin en tuomitse maata verikatoon, kun tulen. jos kiinnitätte katseenne siihen kuin pimeässä loistavaan lamppuun, kunnes päivä sarastaa ja kointähti syttyy teidän sydämessänne. Ennen muuta teidän on oltava selvillä siitä, etteivät pyhien kirjoitusten ennustukset ole kenenkään omin neuvoin selitettävissä. Yksikään profeetallinen sana ei ole tullut julki ihmisten tahdosta, vaan ihmiset ovat puhuneet Pyhän Hengen johtamina sen, minkä ovat Jumalalta saaneet.
Tämän sunnuntain evankeliumi on kirjoitettu Johanneksen evankeliumin lukuun 1, ja nousemme näitä sanoja kuulemaan. Seuraavana päivänä Johannes oli Betaniassa, ja hänellä oli 2 opetuslasta seurassaan. Jeesus kulki siitä ohi, ja osoittaen häntä Johannes sanoi, katsokaa, Jumalan karitsa. Kun opetuslapset kuulivat hänen sanansa, he lähtivät seuraamaan Jeesusta. Teräsmies on varmasti yksi supersankari maailman voimakkaimpia ja tunnetuimpia hahmoja, eikä mikään ihmekään. Teräsmiehen voimista voidaan sanoa muun muassa sellaisia yleisesti tunnettuja yksityiskohtia kuin että hän pystyy lentämään, hänellä on yliluonnollisen tarkka näkö ja kuulo, eikä häntä voi vahingoittaa perinteisillä aseilla. Teräsmies on myös todella tunnettu sankari, sillä teräsmiestarinoita on kirjoitettu aina 1930-luvulta lähtien. Monella meillä on siis varmasti menneiden vuosikymmenten ajalta melko hyvä ennakkokäsitys siitä, kuka teräsmies on ja mihin hän pystyy.
Tässä Jumalan palveluksessa saamme pohtia teemaa Tehkää tie kuninkaalle. Ja siihen liittyy oleellisesti äskeisen Malakian kirjan kohdan maininta Herran päivästä, joka on suuri ja pelottava. Puhe Herran päivästä toistuu Raamatun lehdillä monesti, ja voisi periaatteessa sanoa, että Raamatun lukijalle puhe Herran päivästä on yhtä tuttua kuin populaarikulttuurista kiinnostuneelle on puhe teräsmiehestä. Malakia kuvaa siis Herran päivää suureksi ja pelottavaksi, eli siis käytännössä sellaiseksi, jota vastaan ei pysty taistelemaan. Ainoa mahdollisuutemme on olla valmiina Herran päivän tullessa, mutta itse päivä on yhtä suuri, mahtava ja voittamaton kuin teräsmies ikään. Teräsmiehellä on hyvin harvoja heikkouksia, joista yksi on kuitenkin ylitse muiden. Kryptoniitti-niminen aine saa heikennettyä teräsmiehen voimia, ja tätä kautta häntä pystyy vahingoittamaan. Ne teräsmiehen vastustajat, jotka tietävät tämän heikkouden, ovat valmiita käyttämään sitä hyväkseen, ja se onkin ihan ymmärrettävää. Jos he eivät käyttäisi tuota tiettyä heikkoutta hyväkseen, heillä ei olisi koskaan mahdollisuutta voittaa teräsmiestä. Niinpä teräsmiehen vahvuuksien ja heikkouksien tutkiminen antaa heille mahdollisuuden todella vastustaa tätä. Malakiakin kirjoittaa yhdestä tavasta, jolla ihmisen on mahdollista selviytyä voittajana suuresta ja pelottavasta Herran päivästä. Asian voi myös ilmaista tämän päivän teemaa käyttämällä. Mitä meidän tulisi tehdä, jotta toimisimme oikein, huolehtiessamme omasta osuudestamme kuninkaalle valmistettavasta tiestä? Malakia kirjoittaa lyhyesti ja selkeästi seuraavan ohjeen lukijoilleen. Hän kääntää isien sydämet lasten puoleen ja lasten sydämet isien puoleen. Silloin en tuomitse maata perikatoon, kun tulen. Näin Malakia kirjoittaa profetian kirjaansa. Olemme varmasti kuulleet, että Israelin kansan jäsenet eivät olleet moitteettomia Herran tien kulkijoita, joten heitä olisi ollut mahdollista kritisoida monestakin asiasta. Malakia nostaa kuitenkin muita asioita tärkeämmäksi sen, että isien sydämet tulee olla käännettynä lasten puoleen ja lasten sydämien tulee olla käännettyinä isien puoleen. Tämä aika, jota nyt elämme, tarjoaa meille kaikenlaista tekemistä ja huolehdittavaa, eikä läheskään kaikki sellainen ole huonosta. Voi huolehtia tunnollisesti omasta työstään, voi olla aktiivisena vapaaehtoistyössä tai voi esimerkiksi keskittyä omaan urheiluharrastukseen. Yksikään noista asioista ei ole sellaisenaan huono. On hienoa, jos pystyt toimimaan energisenä ja aktiivisena työssäsi. On hienoa, jos pystyt tekemään hyvää vapaaehtoistyölläsi, ja on hienoa, jos olet löytänyt itsellesi sinulle sopivan urheiluharrastuksen. Sellaisenaan nuo asiat eivät siis ole millään tavalla huonoja tai välteltäviä, mutta jos alat käyttää niihin niin paljon aikaa, että loitonnut liiaksi omista lapsistasi tai omista vanhemmistasi, silloin elämäsi tärkeysjärjestyksessä saattaa olla jotakin tarkistettavaa. Raamatun opetus on hyvin perhekeskeistä niin vanhassa kuin Uudessakin testamentissa, joten on hyvin selvää, että Jumala välittää meistä jokaisesta niin paljon, että hän tahtoo suojella meidän elämäämme niiden suhteiden rikkoutumiselta, joiden tulisi olla meille kaikkein läheisimpiä. Ja nyt Malakia siis kirjoittaa,
että oikea tapa valmistautua Herran päivän tulemiseen on pitää huolta perhesuhteistamme. Herran päivällä on siis todella oma kryptoniittinsa, jonka avulla meidän on mahdollista selvitä siitä koettelemuksesta voittajina. Malakian kirjan ennustus profeetta Elian lähettämisestä tänne maan päälle liittyy totta kai Johannes Kastajaan, joka hyvin selkein sanoin välitti Israelin kansalle sen, mitä näiden tulisi tehdä, jotta he toimisivat Jumalan mielen mukaisesti. Tiedämme myös, että Jeesus täytti julkisella toiminnallaan niitä ennustuksia, joita Vanhassa testamentissa oli kirjoitettu Herran päivään liittyen. Jos kuitenkin rajoitamme kehotukset pitää huolta perhesuhteistamme ainoastaan Johannes Kastajaan ja Jeesuksen maanpäällisen elämän aikaan, teemme hallaa itsellemme. Perhesuhteistamme huolehtiminen tekee hyvää niin meidän elämällemme tänään kuin meidän ja Jumalan väliselle suhteelle. Herran päivä viittaa paitsi Jeesuksen julkiseen toimintaan, myös siihen aikaan, jolloin itse kukin meistä joutuu kasvokkain Jumalan kanssa ja meiltä kysytään, mitä me olemme tehneet elämällemme. Jumala on todella kiinnostunut meistä ja meidän elämästämme. Herran päivä on suuri ja pelottava, mutta se antaa myös valtavan toivon meille jokaiselle. Herran päivänä kysytään, mitä me olemme tehneet elämällämme, mutta juuri silloin saamme turvautua siihen armoon, jonka olemme saaneet Jeesuksen sovitustyön kautta. Voi sanoa, että Jeesus on kääntänyt taivaallisen Isämme sydämen lastensa puoleen. Teräsmiestä emme pysty voittamaan, koska hänen voimansa ovat niin mahtavia. Mutta ei meidän tarvitsekaan, sillä teräsmies huolehtii heikoista ja syyttömistä. Herran päivääkään vastaan emme pysty taistelemaan, mutta ei meidän kuulukaan. Valmistetaan tie kuninkaallemme nyt ja iloitaan sitten, kun hänen paluunsa aika tulee. Nousemme tunnustamaan yhteisen kristillisen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas Tuonelaan, nousi 3. päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Thank you.
Rukoilemme kirkkomme ja seurakuntamme puolesta. Kiitos pyhästä sanastasi. Siunaa kirkkoamme ja hiippakuntamme piispoja. Auta seurakuntiamme rohkeasti julistamaan sinun totuuttasi Jeesuksessa Kristuksessa. Rukoilemme maamme ja kansamme puolesta. Kiitos vapaasta Suomen maasta. Herra, siunaa maatamme ja kansaamme. Anna kaikille päättäjille viisautta. Auta meitä ymmärtämään, että mikään elämässä ei ole sattumaa, että vaikeinakin aikoina sinä olet lähellämme ja kutsut meistä jokaista. Anna sisäinen rauha tämän maailman keskellä. Rukoilemme perheemme ja läheistemme puolesta. Kiitos perheistä ja läheisistä. Herra, opeta meitä puhumaan sinulle rukouksessa. Opeta meitä kääntymään sinun puolesi ja odottamaan sinun tahtoasi. Auta perheen jäseniä palvelemaan toimintamista. Anna voimaa ja rohkeutta pyytää anteeksi. Rukoilemme sairaiden, kärsivien ja kuolevien läheistemme puolesta. Jeesus, muista kaikkia sairaita yksinäisiä. Tue niitä, jotka tänään kokevat ahdistusta. Anna rinnalla kulkijoita. Anna voimia kulkea eteenpäin askel kerralla sinun turvallesi. Kaikkivaltias Isä, kiitos siitä, että kuulet kiitoksemme ja pyyntömme. Kiitos, että saamme olla mukana tässä viemässä evankeliumin sanomaa eteenpäin. Ylistys olkoon sinulle, nyt ja ikuisesti.
Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla, Pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Hänet sinä olet lähettänyt kansasi keskelle. Hänessä ovat täyttyneet profeettojen ennustukset. Kerran hän ilmestyy kunniassaan tuomitsemaan elävät ja kuolleet. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelin ja kaikkien pyhien kanssa. Taivaallinen Isä, kaiken luoja, me muistamme kiitollisina, mitä olet tehnyt puolestamme. Sinä lähetit poikasi pelastamaan maailman. Hän tuli ihmiseksi, oli yksi meistä, mutta ilman syntiä. Hän täytti tahtosi kaikessa ja suostui kärsimään ja kuolemaan, lunastaakseen meidät vapaiksi. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi ja mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Laupias Isä, me muistamme Herraamme Jeesusta, joka uhrattiin meidän puolestamme. Me uskomme, että hän on noussut kuolleista ja tulee kerran kirkkaudessa. Häneen luottaen odotamme pääsyä taivaan suureen juhlaan. Lähetä Pyhä Henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle, kaikkivaltias Isä, Pyhän Hengen yhteydessä kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Rukoilkaamme niin kuin Jeesus on meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi.
Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Jumalan kaaritsa, joka kannat maailman synnin, armahda meitä. Jumalan kaaritsa, joka kannat maailman synnin, armahda meitä. Jumalan kaaritsa, joka kannat maailman synnin, anna meille rauhaa. Jeesus sanoo, tulkaa minun luokseni, kaikki te työn ja kuormien uuvuttamat. Minä annan teille levon. Jos
Näin täältä Länsi-Porin kirkosta tältä erää. Ensi sunnuntaina menemme Ylistaron helluntai-seurakuntaan. Nähdään!